katsastin. Katsasta halvemmalla. Klikkaa plus.fi ja varaa aika. Plus katsastus. Yhteistyössä. Risto Duffo, playoffit alkaa nyt vihdoin ja viimein tänään. Millainen tunnelma tuo Lukon kopissa on nyt näin pelipäivänä? No tietenkin tähän kuuluu se, että kun tätä on vähän aikaa nyt odotettu, niin sehän on ladannut tämmöisen virityksen, jossa kaikki on helpottuneita, kun nämä vihdoinkin alkaa. Että kyllä selvästi näkee, että on kysymys jostakin erikoisesta, vähän erilaista kuin normi runkosarja-aika. Muuttuuko pelivalmistautumisessa jotain nyt playoffeihin runkosarjaan verrattuna? No ei tähän ensimmäiseen peliin, että tähän ei muutu mitään, mutta sen jälkeen on varma asia, että tänään tulee joku tulos, on se hyvä tai huono, niin se luo aina peilin siihen seuraavaan peliin, että sillä tavallahan tämäkin logiikka on aivan toinen kuin runkosarjassa. Lukko ja Tappara tuntee hyvin toisessa ja pelitavat sekä pelaajat on kauden mittaan analysoitu tarkkaan. Vieläkö tässä vaiheessa kautta valmennus pystyy vetämään jonkun kaninhatusta ja yllättämään vastustajaa jollain tavalla? No en mä usko, että kyllä tässä on, tämä ottelusarja on niin ennakko on niin tasainen, että vaikka kuinka varmaan niitä porsaanreikiä sieltä yrittää hakea, niin kyllähän ne ratkaisut tulee kuitenkin sitä yksilötasolla olemaan, että sillä tavalla näen varsinkin tämän pelillisen puolen, niin siinä niin kuin valmennuksen rooli pienenee, pelaajien rooli kasvaa, mutta tietenkin sitten tämmöinen henkinen viritys ja semmoinen niin kuin henkisen valmennuksen asiat, ne taas korostuu playoffissa. Henkistä puolta lähdit jo vähän tuon liigan tilaisuudessa keskiviikkon harrastamaan Tapparasuuntaan. Onnittelit Patrick Lainet nuorten maailmanmestaruudesta ja tulevasta Stanley Cupista, mutta et luvannut Suomen mestaruutta sitten tänä kevään hänelle. Onko tämmöinen psykologinen peli kuin iso osa tätä playoff-peliä? No tietenkin se pitää olla, että onhan tämä on kuitenkin suurta teatteria, tämä urheiluleikki. Ja en mä nyt oikein ymmärrä, että jos me Tappara meinataan voittaa, niin miten ne ei kyllä mun matematiikan mukaan voi silloin Suomen mestaruutta voittaa tänä keväänä. Entäs sitten tämä illan peli? Lähdetäänkö siihen kenties jotenkin varmistellen kattelemaan Tampereella vai lähdetäänkö heti sillä asenteella, että luulot pois? No ei, sinnehän lähdetään hakemaan ensimmäistä kiinnitystä tähän ottelusarjaan. Totuus on kuitenkin se tässä logiikassa, että meidän yksi peli pitää voittaa Tampereella. Muuten meidän on mahdoton mennä jatkoon ja paras paikka on kyllä tähän tietoon niin tämä ensimmäinen. Kannattajillakin on myös kevättä rinnassa ja Hakametsään lähtee tänään suurin piirtein 300 sinikeltaista kannattajaa. Se varmasti antaa virtaa kyllä joukkueellekin ja kuuluu sinne aitioon ja kentällä. No sehän on. Tuommoinen määrä kun lähtee, niin mehän otetaan niin pelillisesti kuin henkisestikin Hakametsä haltuun tänään. Loppuu sitten vielä pari pointtia, jotka tulee ratkaisemaan ottelun Lukon voitoksi. Mä haluan nähdä sen niin, että me ymmärretään tämä meidän mahdollisuus ja meillä on niin kova himo mennä eteenpäin tässä ottelusarjassa, että semmoinen aito ymmärrys ja halu, niin se tulee tekemään sen eron, millä me mennään ja pistetään Tapparan lomille. Selvä juttu. Kiitoksia ja tsemppiä peliin. Kiitos.